Terve! Nyt pelataan jälleen kerran PA Prota. Siis mä oon Global Blue Jacketissa. Nyt aloitetaan heti menemään harjoitusotteluun. Harjoittelukausi nyt on mennyt. Nyt alkaa just nyt ja aloitetaanpa simulointi. Nyt se johtaa 2-1. 3-3. Toka erän jälkeen mennään pelaamaan kolmanteen erään. Okei. Siis siinä näkyy jättiläinen Kurnu YT verrattuna siinä Jack Hooks vierellä. Siinä näkyy paljon isompi herra siinä kuin siinä ja sellainen vähän pienempi siinä vierellä. Niin. Ai että, nyt eka peli. Mä oon tosiaan 3. kentässä. Ja joo. Ja coachihan mua voi tässä tiputtaa mahdollisesti 4. kenttään tai jopa AHL. Mutta noin. 3-3. Nyt YVllä. Iso blokki. Sitten siitä kiekko vaan pois. Ei mennä sinne karvaamaan. Ei tarvi, kun nyt on AV, niin ei tarvi mennä sinne kovin ylös. Täällä on vaan tällainen maidahäirintä. Okei. Okay. Sieltä niin. Kiekko vaan pois alueelta. Kyllä me se saa sieltä pois. No niin, hieno purku. Hieno. Sitten. Nyt jos tulee ja siitä vetään pikku tälle sille jätkälle. Siis ei kannata tulla yhtään tämän jättiläisen lähelle. Kohta tapahtuu turpiin tulee oikeasti kun tämän jättiläisen. Avatkaa luukku ei! Avatkaa luukku! No ei sitten, mä jään kentälle. Ei kukaan ei tule avaa luukkua. Siitä, no niin. Lähdetään rakentamaan taas hyökkäys. Ei lähdetä sinne suoraan Newcastelle sitä. Vieläkin AV. Mutta toi äskeinen AV, tää oli 5 minuuttia. Kuka on ottanut 5 minuuttia? Kuka on ottanut 5 minuutin jäähy? En tiedä kyllä. Okei, no niin, niillä on täyspaine. Ei, hieno mokke. Mitä minä oon tehnyt? Kurnu YT jäähyboksille. Mikä syy tossa nyt oli? Mitä? En tiedä. Kyllä. En kyllä tiedä oikeesti. Seuraavassa jaksossa varmaan franchise-mode, Carolina-modea. En tiedä. Silloin ekalla kaudella Carolinassa siis voittiin heti ekalla kaudella Stanley Cupi. Mutta tässä PA Prossa nyt ollaan ekassa jaksossa Junnu MM-kisat ja sitten ollaan tokassa jaksossa maistettu noi varaustilaisuus plus sitten noi CHL. Ja nyt sitten mennään tää harjoituskausi ja pari ehkä runkosarjapeliä tässä ehditään mennä. Mutta joo. Tosiaan, jos miettii sitä, että miksi mä en live-striimejä teen, niin live-striimejä ensinnäkään ei pysty tekemään, ei ole 50 tilaajaa. Joten muistakaa tilata mun kanava. Varsinkin, jos tahotti live-striimejä. Ja, no, en mä niitä vielä, muutenkin toi on ihan hyvä juttu, että ei vielä pysty tekemään. Mun pitää ansaita ne tilat ennen kuin mä pystyn sitä live-striimejä tekemään. Niin muistakaa tilata mun kanavaa ja jättää tähän videon tykkäys. Kurnu YT, koittaa snaipata sinne. Sitten, Sitten kun tää PA Pro-sarja loppuu, niin tahottaks jotain muuta? Tahottaks esimerkiksi Mokke PA Proon tai ihan mitä vaan mitä te haluatte? Vaikka Mokke PA Proon tai uuden pelaajan PA Pro, jollain muulla pelaajan nimellä kuin Kurnu YT. Laitakaa kommentteja. 4-4. Sieltä niin. Joo. Siinä loppu erä, että jatkoajalle mennään. Simuloidaan tässä vähän. Ja Columbus Blue Jackets ottaa ison voiton. Iso voitto oli kyllä.
en ehtinyt enää jatkolle kentälle mennä yhtään, mutta se ratkaisu kuitenkin tuli, niin tärkeä iso voitto. Tai vaikka tää olikin harikkakausi ottelu, niin kyllä se ihan hyvä oli voittaa kuitenkin. Sinänsä harkkakaulahan ei ole mitään väliä sille runkosarjalle eikä playoffeille, kun se runkosarja ja playoffi ratkaisee sen kaiken. Harkkakausi on vaan tällainen kausi, jossa katsotaan eri pelaajatasoa. Coachi, joko pitää mut NHL-kauden alussa NHL:ssä, jos mä paran hyvin, tai sitten tiputtaa mut farmiin. No niin, sitten sieltä Islandersia ottaa ja jatkoajalle mennään pelaamaan nyt. Laittaa vaihtoehtoja, että taakse kertoa. Laittaa Islandersia vaan vieraspaita. Vähän vaihtelua, että laittaa vähän vaihtoehtoistakin päälle. Aika ihan hieno vaihtoehtoinen. Kyllä. Siis onko tää Columbus Blue Jackets hyvä seura? Voiko täällä Blue Jacketsilla riittää Stanley Cupia? Onko vaan tarpeeksi hyvä seura Stanley Cupia? Sieltä niin jatkoaika päättyy. Jatkoaika häviää tuolla Islanders, se tuli tässä äsken, mutta eihän se haittaa nyt kuitenkaan. Ostaa näillä meidän piirrepisteellä vähän tarkka ampulaukoja ja vähän kovuutta laukakselle. Sitten kun seuraava kerran, kun mennään pelissä snaipataan, niin sitten snaipataan se näin hullu snaippi. X-faktoreita, olisiko täällä tai hyviä? Mulla on 2 X-faktoripistettä, niin täällä on kyllä 5 jotkut maksaa. Pitäisikö vaan säästää näitä? Ja sitten jos kun vaikka on 5 X-faktoripistettä, niin voisi ostaa jonkun vähän paremman X-faktoreita. Joo. Varasia vaikeuksia. YT on vaitu 2-1 tappiasi joukkoille New York Islanders. Joo, mutta en mä itse pelannut sitä niin paljon, että joo, se tekoäly ei ole niin hyvin pelannut tuossa pelissä. Ostetaan täältä vähän huippupiireissä, on toimeen terveistä taitoharjoittelu. Ostetaan vähän. Otin 1 piirrepiste siitä. Vähän täältä energiaa käytetään. No niin. Eli New York Rangers seurasi sarkkapelissä vastaan. Ja tämän pelin jälkeen niin coach tulee joku keskustelu. 20 kaven. Ja sieltä niin aika hyvä comeback. 3. erässä oltiin 2 hävillä. Sitten vielä 3-2 voitto siitä. Coach haluaa keskustella. Tulkas olemme olleet ymmärrettävät. Okei, että coach ei ollut vielä tällä harkkakaudella vielä tyytyväinen meidän suorittamiseen. Ei näköjään. Ai. Ja alennus 4-ketju. Ai. Okei, nyt pitää näyttää 4-ketjussa, että me oikeesti näyttöjä. Juu. Ketäköhän siellä mun 4-ketjussa on? Pitäisikö mun niinku kesken kaupan pyytää tulla vaikka kaupatuksi tai jotain, koska mä en tiedä, voiko täällä Columbusissa liittää tällikuppiin. Pitääkö mun hankkia kun parempi seuraa, että mä saisin 3-1 johtopaikka. Vielä 2-3 kauas, mutta se ei Karolana riitä enää. Me viiään voitto siitä niin kotiin. Dominoiva esitys. YT loistaa harjoituskauden ottelussa 3-2. Okei. No niin. Urnu YT. Vastaus tulee Washington Capitals. 3-2 johtoon. Mennään pelaamaan nyt 3. erää. Juu. Sitten vaikka seuraaviin franchiseihin ja näihin Beobro-sarjoihin, niin ihmeet laitan vaikka heidän kanavalle postauksella kysymyksen, että mitä sitten. Mutta kuitenkin niin nyt keskitytään tähän. Mutta en tiedä kerkeekö mä enää aloittaa muutakaan uutta Beobrota ennen kuin NHL 27 tulee. Kyllä mä ehkä ei kerkeä. Mutta haluatteko te näitte Beobro ja franchise-modeen lisäksi jotain muuta sarjaa tälle kanavalle? Siitä koittaa snaippaa, mutta Washington siitä
Pikku takli muuten veetti. Sitä vielä sieltä snaippia maalille. Logan Thompson kestää. Vai oliko sillä Thompson maalissa, en tiedä. Mutta kuitenkin oli hyviä yrityksiä kyllä. Nyt lähdetään rakentamaan hyökkäystä. Laittaa mitä? Että kyllä toi ei kyllä ollut niin järkevä ratkaisu tossa. Kurnu yhteen. Ai, tässä näkyy aika iso niitti. Siinä niin. Ihan mönkeröllä se. Washington pelaa siitä. Niin. Nyt tee! Siinä on sun elämässä paikka ja mikä maali. Gregori iskee. Tossa kohtaa, niin tosta ei enää oikeasti voi missata. Se oli sen verran hyvä pakka. 4-3 siirryttyy Columbus Blue Jackets johtoon. 5-4, okei. Päästään vielä erään loppuun kentälle. Ai. Mutta haluatteko jotain muuta kuin NHL tälle kanavalle? NHL. Tästä on mun niinku lempivideopeli, niinku pakko myöntää. Mä oon niinku tähän jääkiekkoon niinku. Mä tykkään sitä jääkiekkosta niin paljon, että tää NHL on niinku tullut mun lempparivideopeliksi. Sieltä Kurnu YT. Jousee jalalla ja Washington joutuu koukkaamaan, joten saatiin sitä ylivoimaa vielä erään loppuun, mutta sääliksi ei päästy pelaamaan YVtä. Ja ottelu päättyy 5-4 meidän voittoon. Ai. Hyvä voitto oli kyllä. Ui. No niin. Seuraavaksi on Penguinsi vastassa. Penguins ja Flyers vielä. Sitten on harkkakausi ohi. Otetaan sieltä pikku ajoneuvo ja eliittimenopeli. Siitä niin aktivoitu. Otetaan tästä vielä tuore ajoneuvo. Vai otan maasturi. No niin, ja vahvistaa. No niin. Siinä saa vähän reeniä. Sitten toiminnoista. Mennään vähän käyttämään energiaa. Yeah. Mä voin kyllä tehdä tänne kanavalle niinku jotain NHL-haasteita ihan hyvin. Jotain haasteita mä voin tehdä. Esimerkiksi Leijonien olympiajengiä katsoa sillä miten. Muuten siellä on nyt olympialaiset menossa, jos siellähän ne olympialaiset menossa, niin on kyllä Suomella mennyt hyvin olympialaiset, niin kuin sinänsä joo, pakko sanoa. Lukuun ottamatta sitä Slovakia tappiota, sitä katastrofipeliä. Sitten mennään pelaamaan nyt 3. erään. Ruotsikin voitettiin 4-1 ja 11-0 Italian Jukka Jalosen. Mutta joo, nyt mennään sitten peliin. Flyersi vastassa. Suomella siis nyt kun täällä nyt niinku puoliväli eriin tulee vastaan Sveitsi, joka voisi on kyllä ihan kova vastus. Siellä ei Fialaa ole tällä hetkellä, että se on loukkaantuneena. Joo, mitä veikkaatte, kuka voittaa olympialaiset? Mokke, laita peliin. Mihin sä Mokke laitat? Mihin sä laitat? Siis tää on aivan katastrofi. Näittekö te tuon? Mä pyydän syöttöä. Ja se Mokke laittaa suoraan Trevor Chekrasin lapaan. Siis mä en voi käsittää tätä. 3-1 tappio siitä. Siis pakko sanoa, että toi ei kyllä mun vaikka mä pyysin syöttöä. Se oli riski pyytää tossa kohtaa syöttöä. Mut kyllä ton Mokkeelle vois vähän paremman syötön laittaa. Ja jos ei pysty syöttämään, niin ei sitä laita. Mutta siis toi jäi kyllä ton Mokeen pikkiin. Pakko sanoa. Ai.
AHL siitä, niin. Mut kuitenkin AHL ykkösketjussa ollaan, niin vielä kuitenkin vastuuta on tulossa. Mä tiedän. Mut joo. Keskustelua sieltä, niin mäkin celebriini. Ai. Tehdään AHL:ssa töitä niin paljon, että kovasti, että päästään takaisin NHL:ään. Joo. Siis hetken mä en oo nyt videota tehnyt, mutta nyt vihdoin taas PA Prota tulee. Mä teen silloin tällöin näitä tälle kanavalle videoita, kun mä ehdin, mutta joka päivä mä en näitä videoita ehdi tehdä kuitenkaan. Siis kuka oikeesti olympialaiset voisi voittaa? Miettikääpä sitä, että kun Kanada tulee kohtamaan Tšekin tai Tanskan, ja se on aika varmasti Tšekki, joka sieltä tulee vastaan. Ja Ruotsi kohtaa, jos ne voittaa Latvia, ja sekin on aika varmaa, niin ne kohtaa USAn. Niin 2 Ruotsista, USAsta, Tšekistä ja Kanadasta, niin 2 niistä ei pääse välieriin. Eli ne tippuu puolivälierissä. Niin se on kyllä aika kova. Sitten vielä jompikumpi Suomesta ja Sveitsistä tippuu. Ja kun esimerkiksi Saksalla on Slovakia vastaan, niin saattaa olla Saksalle aika helppo siitä päästä jatkoon. No ei se nyt, pakko sanoa, että ei se nyt helppo ole. Mutta Slovakia on pelannut myös ihan hyvät olympialaiset. Mutta joo, sittenkin tulee ihan tasainen peli. Heijaa. No niin, sieltä tulee vetoa. 3-3 ottelu. No niin, Kurnu ei koittaa puskea sieltä, mutta ei pääse. Hän poikkari antoi siinä. Olisi voinut ehkä viheltä tuomari, mutta ei vaan. Ei se aina vihellä. Hän vääntää, kun sä laitat tänne. Miksi sä sinne? Mitä toi tekee? Mä pyydän syöttöä tuonne. Ja toi laittaa aivan täysin ohi. Se laittaa ihan väärän paikkaan. Se laittaa suoraan sen vastustajan lapaa. Ja siitä sitten vastustaja vetää takakulmaa. Vähän niin kuin Mikko Lehtonen syötti suoraan Slavkoskille. Toi syötti sellaisen jalalla, niin syötti. Oi. Sieltä Kurnu YT painaa laajasta. Mutta ei se keskeltä. Mä koitin siihen keskelle laittaa, mutta ei se. Vastasaan. Ei tuu. Noniin. Niin. Haittaisiko vaihto? En tiedä vielä. Vitsi, mikä huono purku oli nyt. Vähän paremmin pitäisi saada toi purku tonne päätyy punaviivan jälkeen. Joo. Pistä se sinne päätyy, niin mä menen vaihtoon. Toivottavasti saataisiin tähän peliin vielä peliminuutteja. Toivottavasti nyt coachi. Mä luotan oikeesti. Mä olisin luottanut coachista, että se olisi vielä päästänyt mut. Mutta ei päästä. Eikö päästää se joo. Siellä. Mutta 5-3. Tää nyt alkaa näyttää sen verran pahalta, että me ei enää tätä peliä pystytä voittamaan. Mutta joo. 5-3. Ai. YT. Tulee. Koittaa, mutta menettää. Okei. Joo. Sitten. Mennäänkö vaihtoon? En tiedä. Ei ehkä. Mennään nyt vaihtoon. No niin. Sieltä peli päättyy 5-3 tappioon.
No. Meillä on vielä toinen peli joukkuetta vastaan, niin ottaa revanssi. Nyt otetaan revanssi noita vastaan. Nyt mennään voittamaan oikeesti. Taas simuloidaan 2 ekaa erää ja sitten mennään pelaamaan 3. Me ollaan tämän pelin jälkeen enää pelaa tässä jaksopeli 2-0 ja vielä 2-1. Nyt mennään tasoittamaan tää peli. Nyt mennään ihan oikeesti Kurnu YT. Nyt mennään tasoittaa. Joo. No niin. Vaihdossa ei aloitetaankaan. Siis kentällä. Oi, nyt mennään oikeesti tasoittaa tää peli. Alat voittaa sieltä, niin YT tulee. Tuo kiekko alueelle. YT ei pääse vielä snaippaamaan. Sitten sieltä tullaan. Ja Kurnu YT näpsäyttää sen kiekko häkkiin. Mikä laukaus. Se on YT. Kurnu YT, joka iskee. Eka maali tällä kaudella. Sitten takakulma. Hän partamies siinä. Kurnu YT. Mikä laukaus. Tässä näin. Siitä vielä yksi kiekka sieltä ja siitä snaippi. Siellä lepää. Vähän tuon laukauksen jälkeen niin vielä Pekkosen törkeästi vastaja tuli vielä pukkaa mua. Ei niinku herranjees. Mut joo. Peli on. Nyt on peli tasaan ja nyt sitten seuraava vaan. Oi. Tää Beapro on sinänsä niinku kivempi mitä 2.5. Kun tähän on tullut uusia juttuja. Mut niinku tää voisi olla vielä, jos tähän tulisi vielä niinku Beaprohon tulisi jotain uutta vielä niinku parin vuoden päästä tai jotain, niin sit se olisi hyvä. Mä niinku toivon ehkä jotain vielä tähän lisäystä tähän Beaprohon, mutta tää on muuten tosi hyvä tää Beapro tässä 2.6. No niin, 2-2 peli. Sieltä niin. Ja sieltä niin 2 maalia, 4-2. Let's go. Oi. Tullaan. YT. Ja joutuu koukkaamaan Kurnu YT, tätä ylivoima siitä hankitaan. Mutta niinku, miksi mä en oo tulla ykkös-YVllä, tai en mä tiedä. Mutta niinku, mä en ainakaan päässyt nyt aloittaa YVtä, ja siinä meni YV ohi. Pitäis saada ehkä YV-aikaa vähän enemmän. Aloitus. Noniin. YT ottaa kiekon. Tuo kiekon alueella. Pudotusviivaa. Pikku käytös siellä. Vielä. Ja ei se mene. Joo. Mä vielä muistutan, vaikka video kohta alkaa olla lopussa. Mutta mä vielä muistutan, että muistakaa sitten tilata mun kanava. Muistakaa, painaa sitä subscribe. Tilausnappia. Ui. Oltiin lähellä saada riihto tossa niinku ihan. Sitten sieltä tullaan. Tyhjä maali. Nyt tyhjä maali. Oisko tyhjä maali? Kurnu YT. Nyt on se aika. YT sieltä niin. Ja se on siellä. Let's go. Kurnu YT. Toinen maali tähän peliin ja tyhjiä. 5-2. Mä sanoin, että ottaa revanssi tältä samalta vastustajalta. Siinä on kyllä kunnon revanssi. 5-2. Ja vielä 6-2. 20 sekkaa jäljellä ja vielä 6-2. Siinä oli kyllä hyvä peli. Jakso joutaa kyllä lopettamaan tähän. Kohta lopeta peli.
näette seuraavassa jaksossa. Mä sanon nytten, kun meidän Mut joo, tässä oli tää jakso. Kiitos ja näkemiin.